Oikein helppo ylipikkunypyn, yhdeksän, oikein nopea risteys alas. Kolme. Vasen M yli. Kahdeksan. Pikkunypy yksi, oikein M. Seitsemän. Vasen täys miinus. Kahdeksan. Nyt oikein laita kolme, vasen helppo. Kuus, laaja nyppy, 250. Pikku nyppy 4, piru pitkä oikein K, älä kahdesti. Sata kahdeksan yksi. Pitkämaisen K, älä. K, älä 320. Pikku nyppy 2, oikein nopea, älä. Nyppy 2, oikein nopea. Älä, 150. Oikein helppo. 280. Vasen helppo. 8, ja vasen nopea, älä. Pitkä oikein nopein, älä lopussa. 101. Oikein kautta sairaan pitkä vasen K. Sirraa vähän. Oli ihan sairaan pitkä. Vielä tähän. Saattaa oikein vähän. 4, pikkuinen kyllä 2, vasen helppo. Ja oikein M. 190. Piru pitkä vasen K. Lopussa aina silta. Aina silta. 5. Lyhyt oikein M. 200. Oikein M. 6. 8. Se helppo, heti oikein M plus M, heti oikein M plus M. 7, oikein helppo, 8. Vain tyttö vasen laina ja tuoret kivi oikealla. 8, oikein helppo, yli pikkuinen kyllä 100, vasen helppo. 9, pikkuinen kyllä 2, vasen K. 6, vasen helppo, 121. Jarru ylös oikein hidas risteys on päällä. Oikein hidas. 5. Vasen täys. 81. Vasen helppo ahne. 5. Oikein täys minkyli pikku rysyn 100. Lyhyttä näin. Ja oikein helppo. Ja vasen täys. 9. Vasen 4 ahne. 4 oikein 6. Vasen 4 ahne. 4 oikein 6 yli. 100. Vasen täys miinus. 100 oikein 3. Liikkeelle tähän. Olisivat 100 oikein kolme. 120. Vasen nopein. 120. Oikein täysin miinus. 160. Pikku nyppy 5. Nyppy 1 oikein jatkoahde. Nyppy 1 oikein jatkoahde. 8. Vasen täys. 6. Vasen täys miinus. 4. Oikein M alas. Oikein M alas 5. Vasen helppo. 7. Pikkuinen kyllä vähän vasemmalle. 120.
Nyt hylläri, se lähti ihan liukumaan. Joo, oli.